sun pysyminen. Tiedätkö mitä se kysyy pian? Niin, täällä on pakki! Sitä siinä ei oo. Ei se kyllä on pyörät niin koko, mutta kyllähän jos ne pökkää, niin sitten menee. Ei se pitää sutii koko ajan, mutta sitten se pökkää. Koitako tuo mies taas se Fiatin alle, hei? Mitään muuta kuin tuo äänenlaisesta ja pois. Käyt säkin ajat? En minä mene tuon. Mikä on? Aja tupa! Ei Teemu kulma halua ajaa, aja tupahan. Vai haluatko sä ajaa? Ei. No kuinka väännellähän, hei? Varmahan rupeaa kysymään, mitä vesiskootterista sais. Eikö?